No niin, tervetuloa nyt jälleen kerran tänne Subnautikan pariin. Ja siis tänään, nyt kun varmaan huomaatte, että me ei enää olla siellä asumuksella, vaan me ollaan nyt pelastuskapseli 4 mona. Niin, kun mä viimeksi sanoin, me joko mennään sinne Degosi-asumukseen, taikka sitten niin kun etsitään niitä pelastuskapseleita. Ja nyt me etsitään nämä 2 pelastuskapselia. Nyt etsitään pelastuskapseli 6. Ja täällä sanottiin, että signaalin alkuperä 400 metriä tästä pelastuskapselin 4 sinne länsiluoteeseen. Sen takia mä oon tullut tänne jo valmiiksi ja täältä sitten voidaan vaan lähteä. Ja tähän väliin, koska mä haluan, niin käydään snoutana ja 2 laatikkoa täältä. Ja toivotaan, että tälle ei tule mikään riippelillä vaan jatkan kimppuun. Niin, mä oikeasti pelottaa täällä. Odotan ensiapulaukku, kiitos. Welcome aboard, captain. Vielä ei oo kuulunut mitään. Okei, näitä on näköjään 3 täällä. No, otetaan nyt kaikki 3. Akku. Hyvä. Sitten vielä täältä. Jostain täältä vielä se 1. Siellä. Ja täällä on vielä 4. Sitten otetaan tämä, siellä on akku. Okei. Mennään tänne. Täällä on hiekkahai. Ja tuolla on jotain. Huomasin juuri. Ja tuolla on propulsiotykin sirpale. Joten ei kiinnosta. Akku. Ja sitten. Mä en tykkää tässä, kun se on pimeetä, mutta tässä on jotain. Tässä on jotain. Sähkön välittyminen sirpale. Au, toi hiekka haipuri mua. Tuhma hiekka ai. Se oikeesti puri mua. Au. Mutta niin, se pelastuskapseli 4. Mennään takaisin sen luo. Niin sitten täällä. Niin me saatiin täältä se databoksi ja sitten saatiin olennohoukutin. Mutta niin. Nyt länsiluoteen sen. Niin länsi. Se olisi. East. South east. Se olisi niin kuin. Ehkä tänne päin. Joo. Tänne päin. About. Joo, toi oli vähän tommoista, kun täytyy miettiä, mitä noi on suomeksi, kun tossa noi on niinku englannin mukaan. Niin tänne päin about pitäis mennä. Niin sitten pitäis päästä sen luokse. Ja siis mä en katso, et milloin on 400... Okei, siinähän se on. Joo, se olikin vähän aika niin helposti löydettävissä, mutta niin. Käydään myös katsoa, mitä sinä pidät sisälläsi. Ainakin täällä on hylätty PDA. Täällä on soihtuja 2. Siinä on lyijy. Mä en oikeastaan ikinä en ole huomannut noita soihtuja. Jäkkahai, olet pelottava. Olet hyvin pelottava. Olet kautta olit hyvin pelottava. No, hällä väliä. No sitten. Onko tässä jotain hylkyä lähellä? Ja jos on, niin voitaisiin ehkä katsoa se läpi. Koska niissä voi nyt olla jotain hyödyllistä. Okei, ei näköjään oo. Ja sen jälkeen. Katsotaas. Joo. No, ladat tiedot. No,
luetaanpas nämä meidän hienot ladatut tiedot Auroran selviytyjät. Pelastuskapseli 6 miehistöluki. What are you doing? You were gone so long. I thought you drowned. Put the flare down. I was going to try and attract someone's attention. That's not a distress flare. Stop waving it around like that. You'll catch the fuel line. Aha. Ah, hetkinen, se oli tuon pelastuskapselin luki 2. Hetkinen, ei, mennäänpäs takaisin. Tuolla on vielä toinen PDA. Upsista keikkaa. Okei, tuolla on tämmönen hyllytapainen. Mutta eikö täällä ole yhtään databoxia? Täällä on vaan PDAta. Noni. Integrating new PDA data. Näköjään ei oo. Ei, siellä on kvartsi. Odotaas kvartsi talteen, koska se on hyödyllistä. Erittäin hyödyllistä. Ja niin kun se on vaikea löytää. Mutta niin, nyt katsotaan se 1, sen jälkeen 2 uudestaan. Niin, pelastuskapseli 6 miehistöluki 1. Ma'am, I need you to stay calm. We're not in immediate danger. Where are the rescue teams? The Aurora didn't make it. So, where are the rescue teams? They're dead, ma'am. We have rendezvous coordinates, but the routes are radiated. So, what are you going to do? I'm head of human resources, ma'am. This is not my expertise. But the PDA says if we can find some lead, we can make radiation suits. Out there! I am not setting foot outside this life pod without the proper protection. Don't worry. I'll go. Okay. No sitten täällä on unostaudesta. What are you doing? You were gone so long. I thought you drowned. Put the flare down. I was going to try and attract someone's attention. That's not a distress flare. Stop waving it around like that. You'll catch the fuel line. Joo, okei, nyt mä taidan tajuta. Eli, hienoa. Matkustaja ei halunnut tehdä mitään, kun se ei halunnut mennä tuolta ulos. Sen takia se toinen tyyppi meni. Ja sitten sillä välin se luuli, että se oli hukkunut ja boom. Siitä polttoaineen johdosta. Vitsin hiekkahai. Joo, täällä on hylky. No. No, onkos tää hedon hylky, että tässä käytetään jo? Tää vähän näyttää semmoselta. Seek fluid intake. Joo. No onneks mulla on nää... Vielä nää 2 pulloa täällä. Mut käydään kattoo, ollaanko me tutkittu tää hylky jo. Okei. Okay. Vielä ei oo mitään uutta skannattavaa. Täällä laatikoissakaan ei oo mitään. Okei, okay, tää mutta tai... Me tarvitaan kuulla olla käytettää hylky. Jos me oikeesti ollaan, sitten me, ja sitten ollaan... Joo, me ollaan käyty täällä. Ja me ei olla huomattu tuota pelastuskapselia tuolla. No, joskus sattuu semmoista. Mutta niin, niin. Sitten mun pitää katsoa se... tämä. Eli... Kilometri lounaaseen Auroran peräosista. Oh-oh. No. Lähetäänpäs meneen sitten sinne päin. Siellä on niitä kauheita Reaperille vajata niitä tuolla Auroran peräosissa. Siellä on niitä erityisen paljon. No, lähetäis me meneen sinne päin. Ei välttämättä mennä ihan... Niin, ei välttämättä mennä ihan sinne, mutta niinku mennään about sinne. Eli... Mutta niin. Niin joo, mä unohdin mainita, että myös ennen kuin mä videon mä kuosin kuvaamaan. Mä siirsin tän happipumpun tänne. Ja sitten kiinnitin siihen näitä putkia. Sekä mä oon siirtänyt tän siirrettävän telakan tänne. Mutta niin jatketaan sitä meidän operaatiota. Ja mun oli nyt ideana, että jos mä vaan pystyn,
niin koska tää on nytten 20. jakso, niin mä tekisin tässä vähän normaalia pidemmän. Okei. Okay. Olemme pian tuolla peräosissa. Rauhassa. Nyt täytyy olla erittäin varovainen. Tähän väliin, ennen kuin mennään tuonne alueelle, mä vielä varmistan, että mihin ilman suuntaan se oli. Lounaaseen. Eli se tarkoittaa, että mä pelottaa. En yhtään tykkää olla täällä. Tehdään semmoinen temppu, että mennään tänne kivien taakse. Nyt ollaan tässä ihan paikoilla ja hiljaa. Niin. Tämä etelä. Ei, south east. Niin tänne päin. About kilsa. Onko tämä nyt varmasti oikea suunta? Musta tuntuu, että ei välttämättä ole oikea suunta. Sitten. No, jos ei oo, niin sitten se on voi voi. Kyllä mä uskon, että se on. Kun se kuitenkin sanoo niin. Joo, sen on pakko olla, koska englanniksi lounas on southwest. Ja sitten SV, SW, south plus west. Niin. Et sen on pakko olla tämä suunta. Tämä on oikea ilman suunta. Aivan varmasti. Okei, tää on semmos. Joo. Okei, me taidetaan olla oikealla alueella. Niin pitäis about. Au, vitsi mä säikähin tota. Toi luuhaipuras. Mä hirveesti säikähin sitä. Noni. Mutta mä oon mennyt jo ohi. Okei. Okay. Mä en tykkää tästä. Nyt korjataan. Tätä jää äkkiä. Koska toissa oli 9% tuota niinku kestävyyttä. Tää merikko just melkein tuhoutu. Siinä on jotain. Mikä se jotain on? Kykloopin moottorin sirpaa. Au, tiikerikasvi. Aha, me saatiin kykloopin moottori skannattua. Jes. Laitaas nämä pois. Sitten odotaan täältä ensiapupakkaus. Se ei me ihan sieltä perästä aloitettu, niin se... Ei siellä! Jes! Mä tiesin. Me ihan sieltä perästä aloitettu, niin se vähän vaikuttaa. Mutta on vihdoinkin tää löyty. Ja sit... Niin. Eli sitten katsotaas, mitäs me täältä löydetään. Täällä onkin leluauto. Yllätty PDA. Epätavallinen nukke. Okei. Okay. Jokin juttu. Lasipurkki. Täällä on tämmönen. Ja siinä ei oo mitään. Siinäkään ei oo mitään. Harmaa lippalakki. Hetkiä, mullahan on tää taskulamppu. Just tajusin. Täällä ei näy mitään. Okei. No, mä uskon, että se olisi siinä. Niin, nyt nää kaikki tähän mennessä meille tulleet pelastuskapselit on niin kun löydetty. Mutta niin, lueskellaanpas. Tätä tämä kautta kuunnellaan. Lauren selviytyjät
Pelastuskapseli 7 miehistöloki. I've tried everything. The analysis circuits on the fabricator are fried. Can barely manufacture the most basic of materials. Want a battery? Here, have a children's toy. Need deep sea diving equipment? Have some lab tech. Hungry? I'll turn that fruit into dust for you. I'm going forward with trial and error. I hit every button here, it's got to make something useful eventually. Okei. Selvä. Tää ei oikein mene hyvin täällä. No. Se on tainnut vähän niin kuin kuolla. Varmaan ton takia. Mutta niin. Nytten tämä homma on hoidettu. Ja sen jälkeen käydään Tulmion asumuksella välissä. Ehkä vähän niin kuin tyhjentelee meidän kamppeet ja tälleen. Mennään sinne. Mennäänpä sinne. Tässä matkassa ei ole nyt ehkä hirveästi mitään nähtävää. Joo. Eli mä oikeastaan teen sille, että mä leikkaan tän pois. Ja sitten kun me ollaan tuolla, niin sitten nähdään sitten, vaikka tää ei nyt niin pitkä matka on, mutta se on vähän tylsä teille, kun mä tässä matkalla hirveästi keksiä asioita, mistä puhua. Niin, nähdään sitten. Ja nyt me ollaan taas täällä meidän asumuksellamme ja sitten voitais vähän tyhjennellä näitä meidän kamppeita, laitetaan toi tonne, toi tonne, toi tonne. Sitten, ei niitä. Nää on resursseja, laitan ihan eri kaappiin. Hetken, tää kaappi taas olla täynnä. Niin joo. Tää kaappi on täynnä. No, hetkinen, laitetaan sitten akkulaturiin. Itse asiassa mulla oli täällä yksi tyhjä akku. Juuri tuo. Laitanpa se sinne. Mutta niin, nytten voitais tehdä sellainen operaatio. Operaation poikanen. Että odotetaan jälleen tää meidän hieno meri voimme. Korjataan se, kun se on vähän rikki mennyt. Ja sen jälkeen meillä on uusi kohde, mihin me menemme. Kun mä löydän sen ensin. Ah, hupsista, mun mikki on ollut vähän vinossa. Joo, sori jos nyt vähän kuuluu huonommin. En tiedä kuuluko, mutta jos kuuluu, niin sori, anteeksi. Niin, missä se on? Ah, tuolla. Niin, me menemme nyt tuonne. Että nytten sinne niin matkamme käy. Täytyy vähän nyt hengittää, niin kuin ettei jaksaa puhua, ettei happi lopu. No niin, nytten menemme tämän kyyläkönnösmetsän läpi ja ylipäätään menemme tuonne noin. Valmistaudumme tutkimaan tuon paikan vihdoinkin. Toivottavasti löydämme sieltä jotain hyvää, hyödyllistä, tarpeellista. Täältä me pääsemme sisään. Ja sitten tätä paikkaa, miksi tää on, tätä täytyy ihan muutenkin tutkia, mutta niin, nyt menemme tänne syvyyksiin. Tämä on aika upea paikka. Mikä tuo on? Okei. Tämä ei näytä kivalta. Mikäs tämä on? Lämpövoimalan sirpale. Selvä. Staasikiväärin sirpale. The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms. Detecting an artificial structure somewhere in the region. Ja siinä on Ykösen äänilogi. Integrating new PDA data. Sillä on veden suodatuslaite. Emme suodatuslaite. Aha, siinäpäs kestää kauan skannata. Oh, meillä on jano. Ei ole hyvä juttu. New blueprint acquired. Me saatiin jotain myrkkyä. Varmaan noista
Integrating new PDA data. Hetkinen. Signal location uploaded to PDA. Meillä on pieni ongelma. Meidän on muuten pakko saada nyt jotenkin vettä. Mutta miten? Meidän on pakko nyt tehdä semmonen temppu, että me mennään pois täältä. Tullaan vaikka kohta takaisin uudestaan. Nyt me ei voida tällä hetkellä olla täällä enempää, koska meillä on kauhea jano. Nytten kävi vähän tällä tavalla. Mutta joo. Just vielä tässä videossa ehtii, tullaan myöhemmin. Mutta niin, mutta nytten meidän täytyy etsiä juotavaa ja pikimmiten. Mennään tuonne meidän pelastuskapseleen, koska siellä on lähifabrikaattori. Mutta niin. Tämä on vähän paha tilanne. Mä en tiedä, kuinka pitkän, kuinka niin kuin ison spesiaalin. Jaha, meillä on nälkäkin. Se tästä vielä puuttu. No nälkää meillä on näitä ravintopatukoita, mutta ihan sama. Nälässä meillä ei ole vielä mitään niin kauhea ongelma. Okei, miksi mulla valo tuli? Au! Niin joo. Jos hyppää merikoista pois vauhdissa, niin se niinku se satuttaa sua, kun se tulee ajaa sun päälle ns. Ei, mitä? Se meni tän putken läpi. Toi kala. Rakkokala! Auta minua! Anna minulle vettä! Älä viitti olla tuollainen. Ihan sama, mulla on tarpeeksi rakkokaloja. Nyt mennään tänne ja juodaan. Hetken siitä vielä voisi saada yhden. Tänne sieltä rakkokala. Jes, nyt meillä on kolme. Uskon, että tällä me nyt pärjätään. Tarpeeksi pitkään. Mutta niin, tehdään tältä vettä. Miksi toi on rikki? Täytyy katsoa, miksi on rikki. Mutta niin. Ai, me saatiin vielä yksi. Joo, enempää meillä ei oo. Aha, no ei tosi mennyt uudestaan rikki. Vital signs stabilizing. Noni, nyt meillä on kaikki hyvin. Nyt voidaan mennä jatkamaan. Olis pitänyt vähän varautua paremmin, mutta... Ai niin, mun meriko oli jossain täällä. Tai sitten ei. Merikoi. Aa, tuolla. Au. Hetkinen. Mä muuten teen sen verran, että mä vielä otan tuolta yhden tämmösen ns. Helttipäkin. Ja taas sen ensiapuvarustuksen laukun mikäli. Koska mulla on vähän niinku huono tilanne ton mun vaurioitten kanssa. Mut nyt on paljon parempi tilanne. Mutta niin, missäs? Täällä se meidän merikoi oli. Ja siitä sitten haistetaan. Otetaan sitä, annetaan tuon ripulikalan oikein. Se kaasnurpan siis. Niin, niin kun antaa ripuloida tuota ripuliaan. Kautta mitä ei ikinä tuntuu. Mikä niin kun mitä ikinä tuokaan tänne meille ilmoille. Ja niin, se Degasin asumus, missäs päin se oli? Tuolla päin. Aha! Se on yhtäkkiä muuttunut noin pitkäksi matkaksi. Aha, tämähän on kiva tietää. Vaikka toisaalta se on aika syvällä. Aika pitkä matka se on kyllä. No, äkkiäkös me tonne mennään? Koska se matka tulee enemmän siitä syvyydestä. Ja hetkinen, toihan on ihan väärä asumus. Hupsista. Keikkaa. Me oltiin saanut täältä, koordinaatit saatiin sieltä. Niin majakat. Niin tämä Degasin asumus, me emme mitään nähdä. Se on täällä päin, hupsista keikkaa. Me otettiin sieltä yksi PDA. Sieltä me sitten saatiin tän kolmannen Degasin näköjään kolmannen Degasin asumuksen tämmösen sijainti. Mä sitten äsken seuran sitä yritimme kolmanteen, joka on 500 metrin syvyydessä. Sinne ei ole kyllä vielä hetkeen asiaa. Mutta niin, tänne meidän pitää mennä. Ja 250 metrin syvyydessä olevaan. Tänne meidän pitää mennä.
muuten vielä ennen korjataan tämä. Näin. Sitten mentiin. Joo, huppista keikkaa. No, joskus sattuu tämmösiä vahinkoja. Mutta niin, mennään. Niin kuin mä oon nyt sen jo monta kertaa sanonut, niin mennäänpäs tänne asumukseen ja tutkitaan tää nyt perinpohjaisesti. Mitäs täältä löytyy? Okei. Älä tule tänne. Anna mun olla täällä ihan rauhassa. En halua sulle pahaa, joten mä toivon, että sä et halua mullekaan pahaa. On taas. Mut toisaalta täällä on hyvä puoli, että täällä ei oo pimeetä. Okei, täällä ei oo mitään. Mennään sitten vaikka tänne. Mä en tykkää näistä ihme kasveista täällä. Ne ovat hyvin epämukavia, kun mitä väistellä ne on hyvin vahingoittavia. Ei nyt suoraan hyvin tappavia, mutta hyvin vahingoittavia. Aha. Okei. Sieltä me ei päästä minnekään. Mennään sitten yläkertaan. No, mene sinne yläkertaan. Au. Mene. Hyvä. Niin joo. Okei, mä hapessa meillä on ongelmaa. Integrating new PDA. Aha. Data. No, mä uskon, että siinä oli nyt kaikki. Onks tää vielä kannattaa? Ei. Tää oli sitten pieni paikka, ellei täällä ulkona vielä sitten ole jotain, mutta katsotaan niitä kohta. Ensin tutkitaan näitä, mitäs täällä on. Niin. Eli ensin olis Degasin selvyytet Bartorgalin loki 1. Tämä maailma. I thought it might get claustrophobic living underwater. Father feels it is. He'd tell me it was childish. But I stare out the window and sometimes I think how lucky I am to see this world up close. Back on the island, I wouldn't have believed the creatures that live down here. The fish, they glow. There's one that's 90% eyeball. Snakes twice the length of a habitat compartment. Certainly, it's not all friendly. Most of the plant life's toxic. Learned that the hard way. But I've managed to coax some marble melons into growing indoors. And when they don't cover our dietary needs, well, we eat the fish themselves. It's a bit gross, but it's nothing they wouldn't do. I've been attempting to document my findings. Father approves. He says understanding is power. That the more we know about this planet, the more we can use it to our advantage. I'm just doing it because it's fun. It's not easy without proper equipment and network access, but the old-fashioned way, observing, taking notes, testing theories, shows me the world in a way a spectroscopic analysis never could. Lately, I've been watching the crab snakes. They ambush their prey as it tries to feed on the mushrooms they hide in. What they don't eat settles on the seabed, which fertilizes the mushrooms, which feeds the herbivores, and so the chain continues. Coevolution gives me the fuzzies. No sitten on Bartorgalokin 2, Vaanian hammas. Something incredible just happened. Since we're down here, I had this plan to build equipment and study the life forms we were encountering, but I didn't have enough enameled glass. So, I started looking for a natural substrate that would strengthen the glass we have, and those stalker teeth we've been finding fit the bill. Only, well, we needed more. That's when Marguerite got interested. She actually listened to me. More than I can say for Father. And I worked up the courage to talk about my more tentative theories. When I told her they were attracted to metal deposits, that their teeth get dislodged when they pick them up, her eyes narrowed and she dashed out of the room. 3 hours later, she came back, her pack loaded down with stalker teeth. I asked her about it. She shrugged and said my theories were good. Said she had the meeting out of the palm of her hand. I think she meant it literally. She is incredible. She went out to the kelp forest armed with just a heat blade and went fin to fin with a pack of stalkers. On the one hand, that is the coolest thing I have ever heard. On the other, well, I hope the stalkers didn't come off worse than Marguerite did. She had a huge gash on her forearm. I don't think things went as smoothly as she made out. And what's the point in surviving here if we have to kill everything that makes it so wonderful?
I wish I knew more about these animals. But Father won't let me leave the habitat. Maybe with all this glass, we could build a containment unit and get up close to them. Okei. Bart Torgan Loki 3. Paluu syvyyksistä. This is the first time I've seen sunlight in months. After all that time in the deep, I'd been dreaming of it. Now that I'm back here, I'm finding it hard to enjoy alone. Father was right. We should never have left this place. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there. Despite my best efforts, ill health is taking hold of me. The visions are getting worse. Marguerite and Father are now part of the ecosystem of this incredible planet. It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then, well, there's always the view. Okei, niin näköjään vähän kävi köpelösti. Sitten täällä on Degasin, mä en tiedä, mä uskon, että mä en ollut kuunneltu aikaisemmin. Jos olin, niin sitten tulee nyt kertausta. Se oli Degasin äänilogi Nokki 5, nokkimisjärjestys. Son, there is always a pecking order. And in our world, money makes a hierarchy. I pay Maida a fraction of what I pay you, and you a fraction of what I pay me. If money makes the hierarchy, why is Marguerite making? We need her. We let her think what she likes, so long as she does what she's told. What if she doesn't? For enough money, she will. People always do. Okei, no toi välttiist aina toimi. Mut sitten on Negasin äänenkin 6 syvemmälle. We're already 200 meters below sea level. You want to go deeper? Look around us, Chief. Water leaking through the hull, water outside the hatch. We're drowning real slow. If rescue arrives, whatever shot us down, it's gonna do it again and again until it's shut off. You see an off switch around here, Chief? Why would it any more likely be half a kilometer down? Your kid found something on the scanner. There's something down there. Something that shouldn't be. You're mad! I'm going all the same. And I've an idea you two are gonna follow. But if you do, be mindful. Your authority stopped at sea level. Okei. No sitten vielä... You know what Maida told me today? Niin, eli sitten on vielä Paul Torgarin Loki 2 pulma. You know what Maida told me today? She wants to build a habitat 500 meters below sea level. More than a kilometer northeast of here. And she needs Bart and I to do it. She's got it into her head that she can save us if she just acts recklessly enough. But I've hauled Star Wars to Neptune, Plasteel to the Federation. This family operates 9 different mining colonies across the Ariadne Arm. Maida thinks she's better suited to lead. Her contract still says otherwise. But I just cannot damn well tell whether it's the stupidest idea I ever heard. On my only hope. I turned 80 years old last week. I thought I had another 80 in me, but marooned on this planet, there's no swapping out of my liver when the old one fails. Here, I'm mortal. And Maida is useful. So, it's my responsibility to make a decision. Return to the island and hope whatever knocked the Degasi out of the sky won't do the same to the rescue ship. Or take us deeper. In search of answers. And all the while be hoping old age gets me before the sea monsters do. I'll give Maida just one thing. She was right about these caves. There's enough lithium there to fabricate 100 tons of plasteel. Enough for a damn fleet of Cyclops submarines. There was nothing anyone could have done to avoid crashing here. But I was right to order the detour. If we get off this planet, they'll be talking about the Torgel share price on the other side of the Federation. Okei. Että semmoista. Okei. No sitten ois piirustukset, asumuksen laitteistot, veden suodatusjärjestelmä.
Ja sitten nytten pysäytelkää ne, jotka haluaa tätä lukea. Ja sitten on piirustukset, kalusto, energia, lämpövoimala. Mutta niin. Niin. Eli tää video on siis aika pitkä. Hetkinen, tuolla on jotain. Mikä tämä on? Papa. Aha. Okei, toi voi muuten olla mulle uusi juttu. Niin, tutkitaanpas tämä... vielä tämän Degasin asumuksen tää lähiseutu. Ja tässä on voimakennon laturin sirpale. Mm-hmm. Täällä on ydinreaktorin sirpale. Aha. Siinä on... ei mikään. Voimakennon laturin sirpale. Bensatin voimakennon laturi. Ei oo mitään hyödyllistä. Ydinreaktorin sirpale. Kelpaa. Lämpövoimalan sirpale. Kelpaa. Ja saatiin lämpövoimala. Olisiko meillä jossain yksi ydinreaktorin sirpale? Mikä sinä olet? Okulaari. Okulaari. Entäs sinä? Oh, sä oot rapuliero. Okei, tuli selväksi. Sä oot rapuliero. Skannaa. Tää on hyytelösieni. Skannataanpas se. Mä uskon, että mä ihan pian Okei. Mä en mennä ryppyille sun kanssa. Okei. Moikka. Sä oot outo kaveri. Joo, okei. Tuli selväksi. Mä en nää ryppyille sun kanssa. Onks täällä ketään? Ei ole. Siellä ei oo mitään. Ehkä mä vaan menen tänne mun ihanan merikoin suojaan. Kohtapuoliin. Joo. Mennään tänne. Suojaan näin. Mutta niin. Mä uskon, että nyt tässä olisi nyt tämä asumus ja ne pelastuskapselit. Ja tää video voisi olla tällä kertaa nyt ohi. Niin sitten, nyt ensi videolla me vielä jatketaan tämän paikan tutkimista. Mutta nytten tää pääjuttu, eli tää asumus on tutkittu, niin tää video olisi nyt tässä. Se olisi ensi videon pariin kertaan ensi videoon, mitä liian.